Tällä kertaa huutokauppaan menossa Mersu. Auto on ulkopuolisesti ihan siistissä kunnossa. Peruskulmaa löytyy autosta, mutta ei mitään suuria lommoja tai sen semmosia. Ei oo kiveiskuja juurikaan. Tuolla on tuollainen pieni kysäys ja tällaista pientä kiveiskua löytyy tietysti jo tän ikäisessä ja ajetussa autossa. Kyljet on siistit, suorat. Pientä kulmaa löytyy. Jarrut näyttää oikeastaan aika tuoreilta, että ei ole kauhean paljon ajeltu. Että ne on vaiheltu tähän. Ja sitten meiltä löytyy takakontista kesärenkaat, joissa on hyvin pintaa. Ja talvirenkaissakin oli, kuunnellaan vielä vähän ääniä. Ihan nätisti moottorit käy. Vähän pölyä. Kaipaisi pienen pesun, niin olisi siistissä kunnossa sekin. Ja sitten tuossa huomasin, että tuolta ylhäältä lähtee alaspäin. Ei ole näkökentässä, mutta tuossa näkyy toi halkeama. Mutta on lähdössä tänne apukuskin puolelle, ettei ole huolta, että näkökentässä olisi. Ja käydään vielä sisusta läpi, niin ihan perus kulmalta näyttää. Penkki on erittäin siistis kunnossa, miettii, että vanha taksi kuitenkin ollut. Osittainen sähkösäätö ja ortopedin säädöt on täällä myös. Apparipenkkikin siisti ja sitten vielä takapenkkikin siisti. Ei muuta kuin huutamaa.